Niin, vedä se tohon etu tai tohon oveen eteen vaan johonkin ja sit... No joo. Noin 2 muuta autoa pitäis pamahtaa siinä vieressä. Mä pakitan ton turban vielä ihan siinä viereen. Laita. Niin, silleen, että en mä... Niin. Venäppää. Tää suflaa, niin siellä on nyt vittu rekas niitä mun kamoja. Nekin pitäis suflaa vielä ennen kuin posautetaan. Joo, toi... Se on tässä nurkassa mantti tästä. Sytytämä. Huitsionin pelaaja muuten servu Predator. Ei vittutin taas damage. Ei oo hätää, ei oo hätää. Joo. Tää on Sionin pelaaja sit muuten servu ihan sellainen. Joo, mulla meni jalat pasiksi. Ai vittu. Mennään tuu hierossa. Katsotaan kohta lähtee tulee Sionin pelaaja ihan vittu. Ei auta sitä operaatio, mutta jos jalat meni paskas, kai se auttaa. Siellä se on tuolla... Laata pois. Joo. Kato. Niin oli. Katsotaan, oliks tää Predator just. Mut ammutti. Vai räjähtikö mun vieressä itse asiassa? Sun vieressä räjähti. Mitä vitus se tolloin meni? Jos on nyt lähellä. Joo. Noniin, mä oon tää. Ihan sun vittu juoksi just siitä missä olit. Tuossa sun tagista. Siinä ihan samalla se iso kivihuippu, no siellä on yksi röllipuku ja sit yksi on tossa... Yksi on about, missä on toi vesitorni, niin jossain siinä. Mä istun tässä paikalla hetken ja kuuntelen. Joo. No siellä lännessä, jos aloitan takaisin juoksemisen. En mä siellä länkätään päin, en mä siellä länkäpuolella nähkäistä. Kyllä vähän laitetaan positiivista. Sain yhden. Nois. Oliko se röllipuku vai Adidas mies? Se näytti tuolta... Ei vittu, mä näen sen toisen. Se on just se kallio, se on just sen kallio, missä... Mä näen sen. Ammu vaan. Joo. Oota. Liikkuuko se? Ei, oota. Mä en näe sitä just tällä hetkellä. Nyt mä en näe sitä enää. Mä vaan hökätä tota pitkän matkaskolteen, mulla oli A-kokki kiinni. Joo, se ei oo enää siinä missä äsken oli. Mä en näe sitä. Se on tästä tällä kalliolla nyt. Sun kalliolla. Ei, mun seläskin on joku. Oi vittu. Mun jalat on paskana. Tuolla yksi. Mä näen yhden. Yksi russaa sua sun selästä. Kaksi on sus pohjoiseen nytte. Lähestyy sua pohjoisesta. 2. Sain toisen. Toinen, siellä on 2 vielä. Vieläkin kun tulee 2 sua pohjoisesta lähestyy. Ihan sun takilla. Mä sain yhden mun etelä. Mä sain yhden etelästä. Joo. 2 on ihan sun päällä siinä. Vittu kun mä... Sain toisen. Yksi on sun selässä nyt. Etelä. Mä ammun sitä vähän sinne selästä.
Sain yhden. Hyvä. Oliko se rölli? Juu, yksi oli rölli. Joo, se minkä sä diakas tapoit. Äsken. Ei vittu, mä oon jumis. Pohjoinen. 100 metriä lähestyy. Kummalla puolella? Pohjoinen. Täällä mun puolella. Nyt Sun tulee puolella. sinne... Ai, mut sammutti. GG boys. What up boys? Jarruta vähän, niin anna mennä vaan. Saatu yhden kiven takana jos. No, Käännä perään vähän toi... Niinku käännät vastapäivää. vastapäivä. Oh, sori. Venä. Joo, anna mennä vaan. Jos on just alapuolella. Palataan. Joo, Venä mä. Vähän. Tuollaista Joo. se iso kallion lohkare, sitten on sellainen pienempi Joo, kivi Venä. niin siinä välissä. Siinä se on. Nyt se liikkuu. Noin, kuoli. Nice.